Kokeillaan, miten tämmöisellä Aasaalla päästään tästä pois. Taas saatiin sen verran kova moottoripyörä uutuus Bike-tiimin liikkeen. Siitä piti kaivaa kamerat ja ajovarusteet kaapista ja lähteä kokeilemaan tien päälle ja miksei vähän mettäänkin, miltä tämmönen BMW R-tonni 300 GS Adventure tuntuu. Kaiken lisäksi tästä yksilöstä on tehtaalta jätetty tuo kytkin vipu kokonaan pois, eli pyörä on varustettu ASA Automated Shift Assistant automatisoidulla kytkimellä ja vaihteistolla. Vedetään kypärä päähän ja lähdetään kokeilemaan. No niin, jos tuo BMW R-tonni 300 GS oli tämän 24 vuoden odotettu pyöräuutuus, niin tämä uusi 2025 mallin R-tonni 300 GS Adventure on sitten varmasti 25 vuoden. Tonni 300 Adventure jatkaa tietenkin samalla linjalla aiempien GS Adventureen kanssa, eli malli on normaali GS:n sisarmalli, joka jakaa perustekniikan sen normaali GS:n kanssa. Mutta nyt tätä uutta tonni 300 Adventure on pikkasen vielä eriytetty enemmän tuosta normaali GS:stä. Tässä on tietenkin nämä perus Adventuren muutokset, eli moottorihan on sama kuin on tuossa normaali GS:ssä, mutta on se iso 30 litran tankki, joka antaa varsin hyvä katesuojan siellä. Siellä on isommat tuulisuojat vakiona, pinnavanteet vakiona, oletuksena olisi korkeampi jousitus. Tämä yksilö tosin on tämmöisellä matalemmalla variantilla, mutta kurkataan ne erikseen. Mutta nyt tässä Adventure-mallissa on sitten ihan eri takarunko kuin tuossa normaali GS:ssä. Normaali tonni 300 GS:ssä on painevalettu varsin siro monokokkirunko. Adventure-mallissa on sitten alumiininen tommonen profiilirunko, mikä on pikkasen tilavampi. Samaten laukkutelineet tulee sitten noille alumiinilaukuille, jotka on nekin täysin uutta mallia. Ja siellä on tilaa kuskille ja matkustajalle vähän sitten enemmän kuin aiemmin. Moottori tosiaan on perusteltaan sama kuin on tuossa normaali GS:ssä, mutta tämä yksilö on sitten varustettu tuolla ASA vaihdeavustimella, eli kuten näkee, niin pyörästä puuttuu kytkinvipu ihan kokonaan. Oletuksena kytkinvipu tietenkin siellä tulee, ja siihen saa oletuksena lisävarusteena sitten tuon perinteisen vaihdeavustimen, mutta sen sijaan lisäoptiona olemassa tämä ASA-vaihteisto, eli se on teknisesti sama vaihteisto kuin normaalisti, mutta siellä on sitten robotisoitu kytkin ja vaihteen siirto. Vaihdepoljiin löytyy perinteistä, eli siellä voi vaihtaa vaihdetta itse, mutta tuosta ohjaustannon drive kautta manuaalinapista saa sitten valita, että hämmentääkö niitä rattaita siellä itse vai antaako pyörän sitten hoitaa kaiken automaattisesti. Tämä ASA-vaihteisto, se on muuten saatavana myös noin 25-vuosimallin normaali GS:iin yhtä lailla. Oletuksena Adventure-malli on tosiaan korkeampi kuin normaali GS, mutta siellä on 3 eri joustusvaihtoehtoa saatavana. Se vakioalusta, se on jo sähkösäätöinen vakiona, eli siellä on DSA, semiaktiivinen jousitus, mikä on sinänsä tuttu jo normaali tonni 300 GS:stä. Sitten on saatavana adaptiivinen korkeudensäätö siihen, eli mikä sieltä kaikista korkeimmasta korkeudesta, vakiona istuinkorkeus 870 milliä satulla matalassa asennossa, ja sit saa satulla korkeudensäädöllä nostettua pari senttiä. Siinä laskee sieltä kaikista korkeimmasta asennosta 3 senttiä alaspäin, kun pyörällä pysähtyy, ja sitten on Comfort-adaptiivinen jousus, joka on tässä yksilössä. Eli Comfort-adaptiivinen joustus on lähtöjään 2 senttiä matalampi kuin se Adventuren normaali korkea joustus ja laskee siitä sitten 3 senttiä. Eli joustukseltaan menee silloin saman korkuiseksi kuin sitten tämä normaali tonni 300 GS varustettuna tuolla adaptiivisella korkeudensäädöllä. Penkissä tosiaan on korkeudensäätö. Nyt se on mulla tässä ylemmässä asennossa. Sen sitten saa laskettua pari senttiä alaspäin. Ja sitten on saatavana eri satulovaihtoehtoja. Tämä kyseinen pyörä on tosiaan Triple Black värityksellä, eli tässä on tämä musta, koko musta väritys ja mustat suojaraudat, ja tankki on tämmönen harjattu alumiinitankki, eli Adventure tankki on aina alumiinia, mutta muissa värityksessä on maalattu. Tää on sitten harjattu ja siinä on tämmönen sävylakka päällä ja se on aika perkuleen hyvän näköinen. Muotoilulta Adventure on tosiaan muuttunut aika paljon verrattuna aiempiin pyöriin.
Varustelu on myöskin nyt runsaampi vakiona kuin mitä aikaisemmin ollut. Eli nämä esimerkiksi sumuvalot, mitkä on nyt siististi integroitu tuonne pyörään, ne tulee vakiovarusteena. Sähkösäätöinen joustus tulee vakiovarusteena, toisin kuin esimerkiksi normaali 1300 GS. Suojaraudat on tietenkin vakiona, pohjapanssarit, muut löytyy Adventuresta aina. Oletuksena siellä on isommat tuulisuojat joka suhteessa, ja sehän on tuolla BMW uudessa tuulitunnelissa suunniteltu tämä kokonaisuus, ja toimii kyllä ensikokemusten mukaan hienosti. GS Trophy-malli tulee sitten oletuksena vähän pienemmällä tuulisuojalla, mutta senkin saa halutessaan sitten vaihdettua jo tehtaalta tähän isompaan varianttiin. Laukkutelineet on ihan uuden näköiset, eli siellä on tommoset valetut alumiinitelineet alumiinilaukuille, ja se on sitten laukku täysin uusi, mikä näihin menee. No erittäin kevyet nuo telineet rakenteeltaan, eli sillä saadaan just sitä samaa ajatusta jatkettua kuin 1300 GS normaalimallin kohdalla. Painopisteen keskitys. Alumiininen takarunko. Koitetaan sieltä ääripäistä pyörää keventää ja tuoda tonne sitten keskelle pyörää oikeaan paikkaan se massa, mitä siinä on. Paino, jos paperilla katsoo, on saman verran kuin oli 1250 GS Adventuressa, mutta se on oikeasti, jos vertaa, niin pikkasen köykäisempi, eli vakiovarustelu on vähän runsaampi. Esimerkiksi sähkösäätöinen joustus on nyt vakiona, mikä aiemmin oli tehdasoptio, ja sumuvalot on vakiona, mikä aiemmin oli tehdasoptio, ja ne ei siinä teknisissä tiedoissa olevassa painossa on mukana silloin. Joten käytännön tasolta on pikkasen kevyempi, se kyllä heti kun lähtee liikkeelle tuntuu vielä kevyemmältä kuin se paperilta katsoen onkaan. Tämä pyörä tosiaan nyt on sillä Comfort-adaptiivisella joustuksella, eli on se matalin variantti. Toki sitä saa sitten satulaa vielä matalempaa, jolloin matalalla satulalla, matalassa asennossa, Comfort-adaptiivisella joustuksella matalassa asennossa istuinkorkeus menee sinne 800 mm muistaakseni. Ja tässä adaptiivisessa alustassa oli kumpi tahansa korkeusversio. Siinä on semmoinen ominaisuus, että jos tuolta tuon tai keskituolle nostaa pyörän, niin siellä kun lähtee nostamaan, niin se nostaa sen joustuksen yläasentoon, joka keventää sitä keskituolle nostamista. Se on ihan näppärä ominaisuus. Hei, lähdetään testaamaan. Avain on BMW Keyless Ride avain. Se on tää uuden sukupolven avain, missä on sitten keskuslukituksen käytöt löytyy samasta ja hälyttimen käyttö, jos pyörähän on semmoisen valinnut. Keskuslukitus Adventuren alumiinilaukussa toimii takalaukkuun. Siellä näkyy tuommoinen sähköliitäntä tuo perätelineessä, takalaukkutelineessä. Takalaukku, siinä on tosiaan keskuslukitus ja siellä USB-latauspistoke sisällä. Sivulaukuissa, vasemmassa sivulaukussa on toi sähköliitäntä, eli siellä on sitten USB-pistoke laukussa sisällä. Oikean puolen laukussa ei oo, ja sitten tosiaan toi keskuslukitusta sivulaukuissa ei oo. Tankin päältä löytyy samaan tyyliin sitä säilytyslokero puhelimelle kuin tuosta normaali 1300 GS-mallistakin, ja siellä on USB-pistoke pohjalla. Nyt pistetään virra päälle, niin pyörä herää tulille. 1300 GS:stä tutustin, niin virtanappi on täällä oikeassa ohjaustangossa. Jos näytetään tuo keskituki, niin pyörää kun lähtee nostaa keskituelle, niin siellä lähtee joustus surraamaan, ja se nostaa tosiaan pyörän sen 3 senttiä ylöspäin, ja se on köykäinen siitä sitten ottaa keskituelle. Ja keskituesta toi nostovipu, se taittuu alas, niin se ei ole kantapään tiellä tuolla sitten tapeelta ja maastossa ajettaessa. Tankin päällä näkyy kiinnityspisteet, siihen alkuperäinen tankkilaukku lukittuu suoraan näihin. Ja se on malliltaan semmoinen, että kun menee tankille, niin laukun saa kipattua sieltä pystyyn. Ei tarvii irrottaa kokonaan. Samaten tässä Triple Black-mallissa tulee tässä metallisessa sivuilmanohjaimessa. Siellä on kiinnityspisteet. Siihen saa suoraan tähän lukittuvat laukut molemmin puolin. Tai sit voi tietenkin sitoa mitä tahansa kassia tai vararengasta, jos semmoiselle kokee tarvetta, niin siihen matkaan. Näin kaikissa värityksissä vakiovarusteena, eli esimerkiksi perus Racing Red punaisessa, on vähän pienemmät nämä metalliset ilmanohjaimet ilman kiinnityspisteitä, mutta ne saa sitten semmoiseenkin väritykseen toki lisävarusteena jälkikäteen laitettua.
Pyörän päälle kun hyppään, niin täällä ohjaamo näyttää varsin tutulta muista BMW-malleista ja normaali 1300 GS:stä. Ei lähdetä käymään noita mittaristoja ja muita läpi sen tarkemmin nyt. Kannattaa käydä katsoa toi aiempi R1300 GS-video, niin siellä tsekataan paremmin systeemit, mutta mittariston käyttö tuttuun tyyliin täältä menunapilla ja rullalla oikealle vasemmalle liikkumalla pääsee valikoissa liikkumaan. Ja nyt tuolla on tuo Connected Ride Cradle paikalla, eli siellä on puhelintelakka. Ja nyt ollaan mittariston käytössä ja pari sekuntia painetaan ylöspäin, niin päästään sitten suoraan käyttää tuota BMW-puhelinsovellusta, missä on kaikki sitten navigointisysteemit, myöskin ajotietokonetiedot, muut saa sitten tänne suoraan näkyviin. Tässä pyörässä adaptiivinen korkeudensäätö, eli tuolla mittariston alareunassa näkyy tuommoinen moottoripyörän siluetti ja siellä on nuoli alaspäin ja A. Se meinaa sitä, että nyt se joustus on matalemmassa asennossa, eli 3 senttiä sitä korkeata matalampi. Ja A meinaa, että se on automaatti. Katumoodeilla siellä on valinta tämä automaatti, jolloin pyörä kun lähtee liikkeelle, nopeus menee yli 50, niin se pyörä nousee sen 3 senttiä ylöspäin. Ja sitten kun nopeus laskee alle 25, se laskee sen 3 senttiä alaspäin. Se pystyy pakottamaan myös yläasentoon, jolloin se on sitten siellä ylhäällä, paitsi jos pyörästä pistää sammuttaa tai pistää sivujalan alas, niin pyörä laskee aina ala-asentoon, jolloin siellä on sitten helppo nousta pyörän päältä pois. Enduro-moodilla saa valittua, että onko se pyörä alhaalla vai ylhäällä, mutta automatiikkaa ei saa sinne päälle, eli se ei sitten mitään yllättäviä laskuja tee siellä, että jäädäänkin pohjasta kiinni pahaan paikkaan haluamattaan. E-Call-järjestelmät on vakiona näissä 1300 malleissa ja ajomoodien vaihdot ihan perinteiseen malliin. Sieltä löytyy samalla lailla kuin normi 1300 GS:ssä, niin 7 eri ajomoodia, josta 4 voi valita tähän. Eco, Reini, Roadi, Dynamikki, Enduro ja sitten on vielä säädettävät Dynamikki Pro ja Enduro Pro. Moodin vaihtaminen kelaa haluttuun moodiin, päästään kaasun pois, niin vaihtaa se. Se mitä on uutta tässä A-sääpyörässä, niin tuolla ohjaustangossa nappi, drive manuaali. Ja käynnistettäessä siellä tarvii jarru painaa pohjaan, muuten ei tapahdu starttinapista mitään. Sinne tulee ilmoitus, että paina jarrua. Ja siellä ei ole väliä painaako jalkajarrua vai käsijarrua, kumpi tahansa toi. Nyt pyörä on käynnissä ja vapaalla. Sinänsä tässä kohtaa kaikki näyttää edelleen ihan tutulta. Pyörästä löytyy tosiaan vaihdepoliin ihan perinteiseen malliin, ja silloin kun on aasaa, niin kytkimestä ei tarvi huolehtia. Vaihdetaan jarrua ja sitten vaihdepolikimella pykälää alaspäin. Nyt olla ykkösvaihteella ja M meinaa, että ollaan manuaalilla. Oletuksena se pyörä menee aina manuaalivaihteelle, kun pyörä laittaa käyntiin, mutta tuosta D kautta M-napista saa sitten valittua, että onko siellä manuaalitoiminto vai sitten drive, jolloin se vaihtaa automaattisesti. Driville kun menee, siellä näkyy pienellä se sitten päällä oleva vaihde. Ja jos ollaan manuaalilla, niin vaihdetta voi vaihtaa milloin tahansa. Sieltä paikallaan pystyy vaihtamaan 1 ja 2 välillä, että isommalle vaihteelle 2 ei saa. Ja 2 se lähtee liikkeelle. Ja se tosiaan siellä on ihan perinteinen monilevyinen märkä kytkin, jota aktuaattori käyttää. Eli nyt kun siellä on pykälä päällä ja väännetään kaasusta, niin pyörä lähtee nätisti liikkuu eteenpäin. Vapaalle pyörä voi laittaa 2 tapaa, eli joko painamalla vaihdepolinta alaspäin pari sekuntia, mennään takaisin vapaalle, tai sitten painamalla drive-manuaalinappia pitkään pohjassa, niin sieltä mennään takaisin vapaalle. Sen lisäksi siinä on sitten seisontajarru, eli parkki, se ei varsinainen jarru on, mutta sillä pyörä kun ei ole käynnissä, niin jos painaa tuolla vaihdepolinta pari sekuntia alaspäin, niin menee P-vaihde päälle, eli nyt siellä on pykälä päällä, niin pyörä ei sitten rullaile ja liiku mihinkään. Ja pyörän kun laittaa käyntiin, niin sitten se palaa vapaalle taas aina, tai sitten painaa jarrua ja sitten polinta pari sekuntia alaspäin, niin menee yhtä lailla parkki pois päältä. Mutta hei, lähdetään testaamaan miltä tuntuu tuolla tien päällä, ja mä ajattelin, että ensiksi, että nyt on ihan komea tämmönen lokakuinen päivä, niin käydään tuossa vähän kaupungilla pyörimässä, niin annetaan tuolle vaihteistolle tehtävää ja hommia ja mennään sitten tuolta vähän isompia teiden kautta ja mennään sitten käymään siellä mettän puolellakin. Tää pyörä tosi tässä on noin katupainotteisemmat Anake Adventure renkaat, niin
kurkataan vähän miten se tuolla enduro-reiteillä toimii ja pitää, mutta käydään joka tapauksessa kokeilemassa mielenkiintoista. Ja sieltä kun kaasua kääntää, niin pyörä lähtee vetämään liikkeelle ja toi vaihteisto pelaa, tai kytkin pelaa tosi joustavasti, eli se luistattaa kytkintä siellä tämmöisessä hidasajossakin ihan niin kuin itsekin luistattaisi. Pyörä on hirveän helppo hallita tämmöisessä. Tuntuu noin niin kuin yllättävänkin luonnolliselta käsitellä ja käyttää. Tämä oli vähän semmonen, mikä etukäteen oli suoraan sanoen vähän skeptinen, että miten se tuommoisessa hidaskikkailussa toimii. Mutta sitä pystyy jarrulla sitomaan sitä pyörää, että sillä voi pysähtyä paikalleen ihan laittamatta jalkoja maahan ja se vaan kaasulla kontrolloidaan. Ja tähän ei lähde, eli jos ollaan vaihde päälläkin paikallaan, ei pidetä jarrua, pyörä ei lähde ryömimään eteenpäin, vaan vasta sitten kun kaasua antaa pyörälle, niin se lähtee nätisti vetämään. Hirveän pehmeä käyttöinen tämmössä hidaskikkailussa. Ja nyt siellä vaihtui kakkosvaihde meillä päälle ja vaihdokki toimii varsin pehmeästi tällä pyörällä. Risteikseen kun pysähtyy, se vaihtaa itsestään siellä sitten pykälää pienemmälle ja ykköselle se vaihtaa ihan vasta siinä kohtaa, kun sitten oikeasti pyörällä pysähtyy. Mikä tämä vaihteessa on toiminta, tai se, miten se vaihtaa, se tietenkin vähän riippuu noista pyöräajomoodista. Näillä Eco, Rain ja Roadin moodeilla se on tietenkin tommonen mukavuuspainotteinen, se pitäkä se vaihtaa, eli vaihtaa isompaa vaihdetta hyvin pienillä kierroksilla ja käyttää sitä moottorin vääntöä ja vaihdot on hirveän pehmeitä. Kokeillaan tossa sitten, jos pistetään dynamiikkimoodia päälle, niin silloin se vaihtaa sitten vähän urheilullisemmin, käyttää pikkasen korkeampia kierroksia ja vaihdot tuntuu jopa olevan vähän semmosia nopeamman tuntuisia, eli se toi vähän sitten ehkä nykäsee toksehtaa enemmän tämmöisessä rauhallisessa kurvailussa kuin sitten tuolla esimerkiksi roadiasetuksen vaihdoilla. Ja dynamiikkimoodilla se liikkeelle lähtökin on semmonen vähän hanakaappi. Tämmöisen kaupunkia, jossa ehdottomasti toi road-moodi toimii mukavemmin ja se on tietenkin tähän käyttöön suunniteltukin. Nyt siellä on meillä toi mäkilähtöavustin automaattiasennolle, tähän kun pieneen mäkeen, loivaan mäkeen pysähdyttiin, niin mäkilähtöavustin aktivoitu. Ja tämän automatisoidun kytkimen kanssa, niin se mäkilähtöavustin toimii itse tosi mukavasti. Se kaupunki, jossa tää Ahasa on kyllä hemmetin vaivaton. Ihan samalla lailla kuin tuolla Euroopan suurkaupungeissa on näitä skoottereita tolkuton määrä ja on tuommoista pysähtelevää stop and go liikennettä, niin tekee se aika paljon rennompaa sitä ajamisesta, kun ei tarvitse kytkimeen ja vaihteiston kanssa pelata. Ja milloin tahansa, vaikka ollaan tällä drivilla, niin sitä vaihdetta voi vaihtaa itse vaihdepolkimesta. Se siinä kohtaa sitten, kun ajotilanne taas rauhoittuu, niin menee takaisin sitten tolle driville, että vaihtelee itse siellä vaihdetta sitten justiinsa se tarpeen mukaan. Siellä voi myöskin vaihtaa tuon manuaalivaihteiston milloin tahansa päälle painamalla nappia. Eli nyt ollaan manuaalilla ja sitten vaihdellaan vaihdetta ihan perinteiseen malliin vaihdepolkimella, mutta kytkintä ei tarvitse käyttää. Tällä manuaaliasetuksella pyörä ei vaihdetta automaattisesti isommalle missään tilanteessa, eli siellä voi vetää rajoitinta vasten sitten, jos jostain syystä niin haluaa tehdä. Pienemmälle se vaihtaa siinä kohtaa, jos pyörä niin muuten meinaa stumpata. Mutta vaihteen vaihto ihan perinteisesti ja toimii todella pehmeästi, eli minkäänlaista nykästä ei tässäkään vaihteita kevätessä tuu, että on kyllä
saakotin hieno kuinka se pelaa. Tämmössä kauppiaisessa kuitenkin, niin kyllä täytyy sanoa, että toi drive on kaikista mukavin tykätä päälle, niin se on hirmuisen vaivaton ajalla. Jos vaihteesta unohdetaan hetkeksi aikaa, niin tässä pyörän päällä kun istuskelee, tää tuntuu varsin tutulta, jos on käynyt tommosella 1300 normaali GS:llä ajamassa ja ihan yhtä lailla, jos on millään aiemmalla BMW GS:llä tai Adventurella ajanut ja päällä istuskellut. Tässä yleisvaikutelma on ehkä, että tää on pikkasen lyhyemmän näköinen ja oloinen tää pyörä. Kompaktimman oloinen. Ajoasento. Tää ehkä tankki on, vaikka se on leveämpi kuin normaali GS:ssä, se ei silti tunnu ihan yhtä leveältä kuin sitten tuommoisessa aiemmassa Adventuressa. Se tankkimuoto, niin se pikkasen itse asiassa kapenee tuolta polvien kohdalta, vaikka onkin tommonen massiivisen kokoinen 30-litrainen tilavuudelta. Ergonomia kaikin puolin on semmonen varsin käteen istuva ja mukava, niin kuin GS-malleissa on totuttu. Tämmösen Adventurehan pitää olla semmonen, että se pyörä tekee ihan mitä tahansa sieltä pyörältä pyytää. Tästä kaupunkipyörimisestä mutkateille ja reissun päälle ja sinne mettäpolulle. Tää kyseinen yksilö muuten on varustettu Innovation paketilla, eli siellä on noin tutkajärjestelmät, adaptiivinen vakionopeuden sääli ja sitten lisäksi toi kuolleenkulman varoitin, eli siellä on takatutka ja siellä kun auto oli sopivasti tuolla kuolleessa kulmassa, niin peilissä palo silloin varoitusvalo. Koneessa on tietenkin vääntöä paljon, nyt tässä 100 vauhdissa mennään 6. Ja vaikka pistetään dynamiikkimoodi päälle ja vedetään sieltä suppinurin, niin se pistää sieltä yhden pykälän kyllä pienemmälle silloin, kun nopeasti vaihtaa vaihdetta. Jos meillä on vastaavasti roadimoodi päällä, siis vaikka vedetään suppinurin, niin se lähtee sitten vetää siellä vaihteella ja vääntöllä sitä pyörää. Tommosia urheilullisempia kiihdytyksiä, sitten kannattaa kyllä pykästä suosiolla. Pari pykälää painepolkimella vaihdetaan alaspäin ja ajellaan ja se kyllä palaa sitten siellä takaisin driville siinä kohtaa, kun taas ajotilanne rauhoittuu sitten hetken päästä nää. Tuulisuojata saadaan, kun se pelaa kyllä varsin hyvin. Se on tuossa normaali GS:ssäkin, vaikka siinä on huomattavasti pienemmät katesuojat, tuulisuojat pelaa hämmästyttävänkin hyvin ja Adventure jatkaa ihan samalla linjalla. Eli siellä on tuulisuoja on isompi, siellä on isommat sivuilmaohjaamet, tankki on tietenkin muotoon sitten vielä paremmin antamaan sinne katesuojaa. Vaikka itselläkin on 190 senttiä miettaa tällä vakio tuulisuojallakaan, niin ei ole ollenkaan semmoista pyörteilyä tänne kuskille kypärää, mikä perinteisesti esimerkiksi 1250 GS Adventuressakin on itsellä tullut. Varsin semmoinen rauhallinen. Ihan sanotaan iso matkapyörään verrattuna ehkä tänne olkapäällä hartioilla. Tulee karvan verran enemmän ilmavirtaa, mutta ei mitään häiritsevää pyörteilyä. Tässä yksilössä on tosiaan tuo Innovation-paketti, eli on nuo tutkajärjestelmät, joten siellä on tutkalla toimiva adaptiivinen vakionopeuden sääni. Sen kiinteän nopeuden sijaan sinne asetetaan sitten maksiminopeus, ja pyörä seuraa sitten edellä menevää liikennettä halutulla etäisyydellä. Sitä etäisyyttä pystyy säätämään tuolta ton multifunction-nappulan kautta yhteen palkkiin, mikä on puoli sekuntia, 2 palkkiin, mikä on 1 sekunti, tai 3 palkkiin, mikä on sitten 1,5 sekuntia. Itse tykkään toi 1 palkin käyttö, niin se on semmonen aika mukava käytölle ja toiminnaltaan ja luonnollinen etäisyys. Jos pistää vilkun päälle ja vaihtaa kaistaa, silloin se antaa automaattisesti pikkasen enemmän kaasua siihen, että se vaikea koskiskaan kaasukapulaa sillä pyörällä. Täällä tietenkin kulkee ihan niinku juna, eli vaikka ajaa ilman käsiä ja näin, se on äärimmäisen vakaa ajettava, niin kuin nämä BMW GS-mallit on aina ollut. Tällä pystyisi tästä painoa nyt kun aktiivivakkari päällä, niin vaikka nopeus vaihteleekin, niin
välillä, niin tällä pystyy suitamaan sitten Helsinkiin asti koskematta ohjausta. Tämmöset tonni 300 GS Adventuren lähtöhinta on tällä hetkellä 30 000 euroa ja vakiovarustelu, niin kuin näissä nykyisissä BMWissä on totuttu, on jo varsin hyvä, eli kahvan lämmittimet ja e-call-järjestelmät ja avaimettomat ajot, perusvakionopeuden sääni, ne on kaikki vakiovarusteen. Tää kyseinen pyörä tässä nuo pitkälti tommonen täysin kattava varustelu, eli Triple Black väritys ensinnäkin, jossa tulee penkin lämmittimet suoraan mukana tämän pyörän värin lisäksi ja noin laukkukiinnikkeet tuolla sivuilman ohjaimissa. Sen lisäksi tässä on Touring-paketti, jossa tulee sitten sivulaukkutelineet alumiinilaukuille, navigaattorivalmius, kromatut pakoputket ja sitten toi sähkösäätöinen tuulisuoja. Eli oletuksena siellä olisi manuaalisäätöinen kaksasentoinen tuulisuoja ja sitten sähkösäätöinen tuulisuoja saa sitten tehdasoptiona lisävarusteena. Sitten tässä on tommonen Dynamic-paketti, jossa tulee sitten noin kaikki ajomoodit. Eli jos olisi perinteisellä kytkimellä oleva malli, niin sitten olisi vaiheavustin, mutta sitten siihen voit vaihtoehtoisesti ottaa tilalle tämän ASAan, eli silloin häviää kytkinvipu kokonaan ja siellä hoituu sitten automatisoidusti. Sitten olisi vielä saatu Enduro Pro-paketti, jossa tulisi sitten lyhyemmät vivut, eli jarruvipu ja kytkinvipu, jos olisi kytkinvipu. Sitten säädettävät jalkatapit, joita saa sitten halutessaan laskettua muutaman sentin alaspäin ja vilkut muuttaisi täältä käsisuojista tonne tuulisuoja reunoille. Ja sitten tässä pyörässä vielä tosiaan se Innovation-paketti, eli jossa tulee sitten adaptiivinen vakionopeuden säädö, nämä kaikki tutkatoiminnot. GS-mallit Suomessa myydään perinteisesti aika hyvin varusteltuina ja ne erot pyörien värillä tulee oikeastaan sitten näistä eri väriversioista ja alustavaihtoehdoista ja sitten onko tutkasysteemejä ja onko kytkinvipu vai ei. Ja siitä se on kiva, että pyörässä voi rakentaa semmoisen kuin itse haluaa. Hetken aikaa kun tällä pyörällä ajelee, niin sanotaan normaali ruisa-alussa, kun täällä ajetaan kuitenkin rajoitusten mukaan ja näin aika nopeasti asettuu tähän driveen, vaikka aluksi vähän olikin sitä mieltä, että kyllä sitä vaihdetta pitää itse vaihdella. Mutta hyvin nopeasti huomaa, että siellä jättää sen vaihteen vaihtamisen, kyllä se tietokone huomaa. Tällä mutkatiellä kurvaillessa nyt ihan samalla lailla säilyy se ajotuntuma ja fiilis ja kontakti kuin perinteisellä kytkimellä varustetuissa pyörissä. Täkkiseltä ja sanoisin, että jos se ainakin jos ajaminen painottuu tänne normaaleille tai kestopäällöstetyille teille, niin ei tässä ASAssa oikein mitään miinuspuolia erityisesti ole. Ajodynamiikalta on tämmöisen kurvailussa Adventure menee ihan samalla lailla kuin normaali GS-säkin. Ei tunnu suoraan millään tapaa isommalta tai kömpelemmältä. Toi keulan tuntuma ja palaute, mikä tulee tuolta uuden Telelever Evo etujousituksen kautta, niin se on ihan eri tasolla verrattuna aikaisempiin Teleleverin jousituksella varustettuihin GS:iin. Yhdessä painopisteen keskitykseen vähän uusiutuneen geometrian kautta, niin onko lähes tolkuttoman kevyen oloinen pyörä käsiteltävyydeltä. Moottori on tietenkin ihan yhtä sitkeä kuin normaali tonni 300 GS-mallissakin. Siellähän on 149 Nm vääntöä maksimissaan ja Shift-Camin kone, eli muuttuvat venttiiliajatukset, ja se ottaa hyvin lähelle se maksimivääntö jo sieltä ihan pieniltä kierroksilta tyhjäkäynnin läheltä. Kun ne kuitenkin kiertää iloisesti tuonne ylärekisteriin asti. Jousitus muutoin toimii yhtä mukavasti kuin normaali tonni 300 GS-säkin. Yleisesti ottaen tien päällä tää tonni 300 GS Adventure on aika lailla mukavimpia moottoripyöriä, mitä mä voin keksiä. Jos tätä pitäisi komunata kohti Espanjaa matkatavaroiden kanssa tai kaksi päällä, niin kaikista mieluiten mä lähden tällä pyörällä sinne liikenteeseen. Ja nyt tämän kokemuksen perusteella, mitä tällä ASA-vaihteistolla ehtinyt ajamaan, niin en mä kyllä kytkinvipua ollenkaan kaipaisi tommoseen Euroopan reissuun.
pikkasen vettäkin ripsi tuossa aiemmin, niin kate suojaa hirveän hyvää. Että vaikka mullakin tässä Saruka Madagaskar-puvussa nyt ei jouduta vedenpitäviä kalvoja laisinkaan, kate suojaa sen verran hyvin, ettei tuossa varsinaisesti huomannut kastumansa laisin kanssa. Soralle kun mentään, niin kannattaa tietenkin laittaa Enduro-moodi tai Enduro Pro-moodi päällä. Mulla on nyt Enduro Pro, jossa on luistonessut huomattavasti salliva takapyörältä ABS pois päältä, mutta Enduro Pro-moodia pystyy säätämään mitenkä haluaa. Tässä pyörässä tosin on nyt noin Anake Adventure renkaat alla, eli ei nyt millään tapaa voi tuommoista karkeasta renkaasta puhua. Katsotaan mitenkä sillä pärjätään. Soratiellähän ei ole mitään probleemaa, mutta nyt eletään lokakuuta ja täällä vähän on mettässä sitten toi tuommoista kosteen puoleista, niin katsotaan ollaanko jumissa jossain. Enduro Pro-moodille kun mentiin, nyt näkyy siellä nuoli alaspäin, eli silloin ollaan ala-asennolla. Enduro-moodeilla siitä joustus ei saa automaattiasetukselle, eli silloin se on joko alhaalla tai ylhäällä. Ja se säätäminen tehdään klikkaamalla nappia. Sen voi toki tehdä pyörän päällä, mutta mä teen ja milloin tahansa ajon aikana, mutta näytän tässä sivulta nyt, niin näkee kuinka se korkeus muuttuu. Korkeuden säät nuolinapista, painaa nappia, aukeaa valikko ja ylöspäin, niin pyörä nousee sen 3 senttiä ylöspäin. Ja nyt näkyy nuoli ylös, eli nyt se pyörä on ylhäällä. Sitä voi milloin tahansa ajon aikanakin valita korkeutta, eli jos on sillä, että tarvii sitä maavaraa siellä, niin pitää yläasennossa ja sitten kun meinaa pysähtyä tai on helpompaa maastoa, niin pistää ala-asentoon. Milloin tahansa voi lennosta sitä vaihtaa. Ja vaikka se on siellä yläasennossa, niin kuin nytten, pyörän kun laittaa sivujalan alas, niin pyörä laskee aina alas silloin. Eli silloin on helppo nousta sitten pyörä kyytiin ja pyörän päältä pois. Sitten kun sivujalan ottaa ylös, niin taas mennään yläasentoon. Jarrua ja pykälä päälle. Nyt ollaan tuolla automaatti-drivilla, niin kokeillaan ensiksi sitä. Tää on tosiaan ensimmäinen kerta, kun mäkin ajan nyt toi tällä ASA-vaihteistolla, tällä Adventurella edes täällä Soratiellä. Villiveikkausta toi manuaalivaihtaminen on täällä se ehdottomasti oikea vaihtoehto, mutta toki jos ajaminen on tämmöstä soratietä ja näin, niin mikä ettei tää automatisoitu drivikin toimii täällä ihan onkelmitta. Heti kun tapeille nousee seisomaan, niin on semmonen automaatio, että pistää pari sormea kytkimelle ja nyt kun ei sitä kytkinvipua siellä on, niin vähän haroo siellä sitten sormi tyhjää. Täällä on tällainen syysrätäköitä aika lailla. Ei viitti hurauttaa kauheata vauhtia, ettei sotketa tuolla alhaalla olevaa kameraa ihan tolkuttomaan mutaan, niin näkyykin siinä jotain. Kyllä mä ehkä suosittelen, että täällä maastossa kuitenkin niin tökätään sieltä se manuaali päälle. Nyt on taas sitten vaihteen vaihto ihan täysin meidän omassa kontrollissa, mutta kytkimestä ei tarvi huolehtia murehtia. Yleisesti tää Adventure, tämähän tuntuu hyvin samanoloiselta täällä kuin se tonni 300 GS normaali versiokin. Soratieltä tältä saa painoa ihan mielin määrin varsin mukavasti. Tämmöisellä hiekkatiellä, vaikka tässä pyörässä on se matalin versio jousituksista, niin nää jousitus nielee erittäin mukavasti tunt pienemmät röykytkin, mitä siellä vastaan tulee. Tää on joustus käytännössä samankorkuinen kuin normaali GS:ssä olisi sillä adaptiivisella korkeuden säädöllä. Eli siellä joustovaraa on kuitenkin varsin mukavasti tässä pyörässä. Ja se on tää adaptiivisen korkeuden säädö kiva puoli verrattuna noihin aiempiin mataliin jousituksiin, että siellä se on se täys joustovara käytössä siitä huolimatta, että saadaan se maltillinen istuinkorkeus siihen pyörään. Mennään kokeilemaan, tossa on vähän pehmeämpää hiekkaa pätkä, niin testataan millä tää siellä tuntuu. Mutta teknisemmässä ajossa tulee tietenkin kytkintä normaalisti käytettyä aika paljon ihan ajotekniikan suhteen, mutta tässä on semmonen, missä
meinaa vähän toi käsiharo turhaa ja nyt muistin tuossa justiinsa kun jalka lipsahti jalkatapilta, että unohdettiin tehdä yksi semmonen oleellinen juttu tähän Adventureen. Tässä kun on tois leveämmät jalkatapit vakiona, mutta toisin kuin aiemmin, niin nyt tässä uudessa Adventuressa on noin vaimennuskumit siellä oletuksena paikallaan, niin ne kannattaa kyllä nypätä tänne pois, niin on vähän pitoa sitten meillä tuolla jalkatapillakin. Ne lähtee ihan nyppäämällä. Noniin, nyt on paremmin pitoa ja sivujalan kun otti ylös, niin pyörä nousi taas ylöspäin se 3 senttiä, niin on maavaraa pikkasen paremmin täällä maaston puolella. Hyvä. Tässä on hieman sama efekti kuin tuolla täyssähköisellä Stark Vari crossipyörällä tullut jonkin verran ajettua ja siellä kun ei tietenkään kytkinvipua oo. Mutta Starkissa on sitten takajarru taas täällä kytkimen tilalla. Niin siinä ajoasennon suhteen kuitenkin tulee lepuutettua sitä paria sormea siellä takajarrulla. Täällä kun on ihan tyhjää, niin tää on semmonen tilanne, missä näköjään sormi meinaa hakee vähän turhaan sieltä. Haroo tyhjää. Sinänsä täällä on tosiaan nyt ihan tämmöstä upottavaa pehmeätä hiekkaa. Niin tommosessa hidasmatelussakin niin se kytkimen käyttö tuolta tietokoneen puolelta pelaa kyllä niin oikeastaan jopa vähän yllättävää ja hämmentävänkin hyvin. Se antaa sieltä justiinsa sen verran vetoja kun tarvii ja se kontrollointi kaasulla on kyllä erittäin helppoa tämmöisessä hidaskäsittelyssä. Kaasua kun antaa, niin kyllä siellä lähtee mukavasti vähän suttailemaan sitä pyörä ja pystyy ladittelemaan tarpeen mukaan. Ihan samalla lailla kuin normikytkimelläkin. Tietenkään mitään kytkin pommeja tällä ei oikein sinänsä pysty antamaan niin keulimista varten ja ehkä tommosia kevennyksiä. Nyt on tällä Vanake Adventurella sen verran heikko pito verrattuna tohon karkeampaan renkaan tällä soralla, että luulee, että tällä voi olla toi keulan nostaminen täällä hitaasta vauhdista vähän haastavaa, mutta kyllä se lähtee tälläkin pomppaamaan. Kaasulla kun napauttaa, niin se näköjään antaa sinne pikkasen tuommoista kytkimellä apua, että vaikka ollaan hitaasta vauhdista, niin jumaleissa, niin tämähän pelaa näppärästi. Napauttaa kaasua, niin tähän lähtee hyvin nostaa kyllä keulaa, että vaikka tarvitsisi hyppiä jostain tukkien ylitse tai näin, niin veikkaan, että onnistuu ihan polkelmista semmonenkin. Joo, tämmössä röykyyssä toi tuulisuoja tulee kyllä, en sano vähän pelottavan lähelle rintakehää, että maastohommiin niin ehdottomasti kyllä toi pienempi tuulisuoja, joko se GS-Trofin tuulisuoja, mikä on ennäs normaali GS:n vakio tai isompi tuulisuoja, tai sitten se kaikista pienin vaihtoehto, joka normaali GS:n GS-Trophy-versiossa tulisi oletuksena. Ne on ihan hyvä vaihtoehto. Tuulisuojahan 4 ruuvilla kiinni, niin se on helppo vaihtaa tilanteen mukaan. Että siis voitaisiin tehdä semmonen modaus, että siellä on tosiaan 2 eri kiinnityskohtaa tuulisuojalle. Jos täällä on työkalusarja mukana, niin pistetään tuohon matalempaan asentoon niin tuulisuoja. Penkki lähtee irti sieltä avaimella. Takapenkki, muistaa, että siellä on penkin lämmittimen johto tässä yksilössä, niin ei lähdetä vauhdilla repimään.
PV-liikkuvuuspalvelun numero, liikkuvuuspalvelu voimassa kaikkialla Euroopassa 10 vuoteen asti nykyään, kun pyörää huolattaa PMV-huolto-ohjelman mukaan. Kauhean luonnollisesti tää Aasa pelaa täällä maastossakin. Hyvin nopeasti tottuu siihen, että sitä kytkinvipua ei siellä oo. Ja tämmöisessä hidaskäisessä öljyssä niin tää on itse asiassa aivan helppo. Semmonen huomioitava juttu tässä kytkimettömyydessä, erityisesti täällä maastossa, on tietenkin, että mitä varten itselläkin ne pari sormea aina kytkinvivulla normaalisti on, niin se on semmonen varoke, että jos tapahtuu joku hazardi ja tipahtaa esimerkiksi tänne taakse, niin siinä tulee automaattisesti vedettyä kytkin sisään ja veto katkee silloin. Tässä kun ei ole kytkinvipua, niin ajoasento on syytä olla sillai paketissa ja kunnossa. Eli jos tässä taas tonne valahtaa taakse, niin sitten vedetään tuppia auki siinä kohtaa. Ja lähdetään sitten kahta kauheammin eteenpäin. Eli ajoasentoa kannattaa sitten maastoajoin reenata. Sinänsä oli pyörä mikä tahansa, mutta erityisesti silloin, jos on tommonen laite, missä ei sitä kytkinvipua oo. No, mukavan tuntuinen peli täällä on. Moottorisyöraudat tässä Adventuressa tosiaan on vakioinen, niin kuin puhuttiinkin, ja siellä on tommonet lenkit tuolla raudan sivulla, niitä tarkoitus, että jos pyörä kaatuu, niin se ei kellahda sitä raudan yli. Mutta moottoripyörissä ei saa olla mitään ylimääräisiä hallintalaitteita, niin kuin lepuutustappeja ja tyypitysten mukaan, niin siinä on aika mukavasti sattunut kulmat siihen raudan lenkkiin, että siellä pystyy jalkaa oikaisemaan. Pieniä pito-ongelmia tuolla Hanake Adventurella, mutta kyllä se sieltä nousee ihan hyvin. Siellä olikin vähän syvemmällä. Noniin. Nyt tuli semmonen kohta, että tällä Hanake Adventurella ei meinannut vaan loppu etenemiskyky ja saatiin stumpattua pyörä. Tää on ensimmäinen kerta, kun toi onnistuu, eli sekin on mahdollista. Tässä on tämmönen tosi toi pehmeä kohta. Kokeillaan, miten tämmöisellä Aasaalla päästään tästä pois. Sitten renkaasta aika turhaa hakea minkäänlaista pitoa. Sammutettiin pyörä vaihde päällä, jotenka siellä on parkki päällä. Nyt ei kannata siis pyörää lähteä repimään. Otetaan tosta vaihdetta pois ja katsotaan, saadaan pyörää vähän taaksepäin. Ja kevyestihän tämmönen Adventurekin, vaikka iso pyörä nyt täältä tulee, niin ja näin peruuteltiin pois. Kokeillaan tämmösen, jos lähtee, pysähdytään tuolla keskelle mäkeä, missä on huono pito. Ja kuinka tää tästä lähtee. Jos saadaan vähän pitoa takapyörälle. Tämmöisessä tilanteessa saa näköjään stumpattua tämän pyörän. Meillä saattaa olla, että tuo luistonesto, joka on päällä, voi vähän sotkea. Eli otetaan kokeeksi luistonesto pois päältä. Noin. Ja kokeillaan uusiksi sama homma. Ja. Ei auttanut. Eli tuommoisessa tilanteessa, missä
joutuu mäkeen lähteä, tosi paljon joutuu kytkintä luistattamaan, samaan aikaan säätelee vetoa, ja jos yhtään höllää kaasua, niin sen pystyy stumppaamaan. Joo, nyt ollaan niin pahasti kiinni, että tällä renkaalla ei saada pitoa. Suhteellisen jyrkkä mäki. Käännetään pyörä ja tullaan joko vauhdilla tai uutta reittiä. Jarrupoliinhan tässä Adventuressa on jo vakiona sit toi säädettävä malli, eli mistä saa käännettyä korotuksen tohon paininosaan. Ei voi kyllä lakata hämmästelemästä tätä, että kuinka saakelin vaivatonta on tämmösen hidas ajoon ja pyörittelyyn. Ja tosiaan tosi nopeasti tottu siihen, että sitä kytkinvipua ei siellä oo, eli tuntuu ihan luonnolliselta ajaa. Pitää kyllä rehellisesti sanoa, että mä olin etukäteen pikkasen skeptinen tän ASA automatisoidun kytkimeen vaihteiston suhteen. Tiesi, että kyllähän se nyt varmasti hienosti toimii tuolla tien päällä, mutta se, että kuinka saakeli hyvin se toimii tämmössä hidaskikkailussa maastossakin, niin on oikein jopa vähän niinku yllättävää. Olisiko se sitten loppukaneettien aika? No miltä tämmönen BMW R-tonni 300 GS Adventure tuntuu? Yksinkertaisesti ainakin meikäläisen kyppysiin se tuntuu varsin hyvältä. Ja sanotaan, että jos on aiemmin ajanut BMW Boxeri GS:llä ja niistä on tykännyt, oli sitten normaali GS tai Adventure, niin tästä tonni 300 Adventuresta tykkää varmasti. Yleisesti se tuntuu pienemmältä käsiteltävyydeltään, ketterämmältä verrattuna noihin aikaisempiin 1250 GS Adventureihin. Se on ne päältä katsoen tosiaan lyhyemmän oloinen, mutta silti siellä on tilaa pyörän päällä. Tuulisuoja on oleellisesti parempi kuin aiemmissa 1250 tai tonni 2 Adventureissa. Automaattisena oletuksena oli pistänyt tuulilasin tonne ylempiin kiinnityspisteisiin, mutta se oli itse asiassa hyvä muutos, kun se siirsi tonne alas. Se on maastossa vähemmän tiellä tämä isokin tuulisuoja ja tien päällä se ei heikentynyt ollenkaan tuulisuojavuus sieltä. No, miten sitten tämä ASA, eli Automated Shift Assistant, täysin automatisoitu kytkiin ja automatisoitu vaihteensiirto. Se oli positiivinen yllätys, pitää ihan rehellisesti sanoa ja myöntää. Mä olin vähän skeptinen tosiaan sen suhteen, että kuinka se toimii tämmöisessä hidaskäsittelyssä ja maastossa ja näin, mutta yllätti positiivisesti. Se pyörä käyttää sitä kytkintä aika lailla juuri niin kuin itsekin käyttäisi. Tuolla sanotaan hyvin poikkeuksellisessa ajotilanteessa erittäin jyrkkään mäkeen, kun tarkoituksella pysähtyi ja siitä lähtee liikkeelle. Ja varsinkin sitten tuommoisella vähän vajavaisesti kuvioidulla renkaalla, kun yritti hallita pitoa, niin sen pyörän saisi tumppaamaan. Mutta se on semmoinen tilanne, mikä on hyvin poikkeuksellinen. 99,99% Adventure GS:istä ei ikinä joudu semmoiseen tilanteeseen. Tien päällä se on ihan loistava. Ja tuommoisessa kaupunkiajossa vielä parempi. Vaihdot on pehmeitä. Tuommoisessa normaalissa ajossa, sporttisemmassa ajossa, niin siellä manuaalivaihdolla etenkin niin toimii todella hienosti. Ottaisinko mä itse ASAan? No, pari päivää sitten ennen kuin tällä oli kunnolla päässyt ajamaan, niin olisin sanonut, että omaan käyttöön en ottaisi. Nyt kun tällä on pari päivää seikkailua ja leikkinyt ja rymynyt, niin täytyy sanoa, että ehkä mä sen saattaisin hyvinkin ottaa. Kaikin puoli varsin loistava paketti. Tonni 300 GS Adventuret löytyy nyt Bike Teamin liikkeestä Tampereelta, Vantaalta ja Raisiosta ja
Koeajopyörät on ajossa niin pitkään kuin kelit sallii tässä 24 syksylläkin. Keväällä sitten heti taas, kun lumet on lähtenyt, niin pääsee pyöriä kokeilemaan. Liikkeestä laitteet löytyy nähtäviltä ihan milloin tahansa ja siellä on tosiaan räätälöintivaihtoehtoja erittäin paljon sen suhteen, minkälaisen sitä pyörästä haluaa sitten omaan käyttöön tehdä ja rakentaa. Ei muuta kuin tervetuloa Bike Teamin liikkeisiin tutustumaan tarkemmin laitteisiin. Nähdään tien päällä ja viimeistään moottoripyörämessuilla.